Matikainen, Sakkeli Sports, joukkuejohtaja Frank Muberi, huolto Veikko Viitanen. Ja kotijoukkue Jokeri ja sen legenda, maalivahti 1 Rauli Sulman, 31 Ari Sulander. 3 Timo Blomqvist. 6 Jokko Öystilä. 7 Jussi Lepistö. 9 Veli-Pekka Kinnunen. 10 Juha Jokiharju. 13 Veli-Pekka Ketola. 14 Jarmo Koskinen. 17 Jari Kurri. 21 Pentti Hiiros. 23